Ei tupakkaa. Vaikka oot tässä ikäisiäs edellä, mutta sulla on kuitenkin lapsen keuhkot. Kuule, odota tässä. Paikka! Minä uskon, että meidän Jesse on tätä tehnyt. Ei siinä ollut muuta paikalla kuin Jesse, että Taneli näki, kun Jesse tuli naolla koltaan. Että mistä me tiedetään, että ei se ollut Taneli? Taneli on enempi semmoinen lukutoukka. Niin, on meidän Jessekin lukutoukka. Jesse hänin tuskin osa luke. Ja sekö tekee hänestä vandaalin? Minä haluan, että te soitatte heti Tanelin äidille. Nyt heti. Hei, onko varmaa, että sä et tehnyt sitä? On, äiti. Okei. Hei, odota tässä. Mä menen selvittää asiaa. Tässä on sulle tussi, jos säkin haluat piirtää. Mahdolliset syylliset on nyt rajattu Jesseen ja Taneli. Se oli Taneli. Taneli on itse eri mieltä. No ei se nyt meidän Jessekään voi olla. Olet se kysynyt Jesseltä? Ei minun tarvitse. Sitä paitsi, mikä maailmanloppu se nyt on? Kapinoiminen on luonnollista. No, ei se mikään maailmanloppu on, mutta mä tarvitsen uuden takin. Osta sellainen. Mulla on asuntolaina. Mäkin vihasin nuorempana esivaltaa. Rikoin ikkunoita ja olin mielenosoituksissa. Niin, eli sä myönnät sen siis, että se oli teidän Taneli. Mistä sitä tietää? Oikeesti, sä oot tiedostava poika. Ei mahdu valmiiseen muottiin. Katsopa äiti. Näytäpä käsi. Yes. No, Jesse sen teki. Se on päivänselvää. Ei se on mitenkään päivänselvää. Ei niin. Jos sä rankaset Jesseä tästä, niin me viedään asiaa koululautakuntaan. Hyvä. Sun pitää antaa meidän Tanelille jälkiistuntoa. Mä voin ruveta syyttömälle pojalle antamaan jälkiistuntoa. No sitten et rankase ketään. Niin, ehkä se oli sitten minä, joka sottas ton rotsi. Joo. Menkää ulos kaikki. Joo, menkää vaan. No niin, sinne vaan. Ulos. Tässä mennäänpä kotiin. Sä. Päivä. Jesse maalasi tämän kuvataidekerhossa. Siksi hänen kätensä olivat maalissa. Jesse on erotettu kuvataidekerhosta. Se sotki seinät ja kaato pöydät. Niin. Inspiraatio. Jesse toimii hyvin, hyvin intuitiivisesti. Katsokaa siveltimen vetoja. Ne ovat herkkiä, samalla hyvin, hyvin voimakkaita, ilmentävät nuoren pojan lahjakkuutta, jopa neroutta. Eiköhän se ollut ihan rouva itse, joka on tuon maalannut tuon. No joo, myönnetään. Mutta täysin Jessen ohjeiden mukaisesti. Mikä pojan ja äidin vankkumaton yhteistyö. Harva
kykenee vastaamaan. Nyt ihan oikeesti. Jesse on koulukiusaaja ja häirikkö. Ja se on sotkenut mun takia. Eikä ole. Onpas. Eikä onpas. Ole. Valehtelet. En valehtele. En usko. Usko hyvällä. Minä laitan Jesseni Steiner-kouluun. Tämä on Steiner-koulu. Ja sun pitää maksaa mun takki. Takki. Rouva. No, eikö se vieläkään uskonut? Ei. Katsokaa, mitä Taneli teki munkin takille tänä aamuna. Näytäpä sormies. En näytä. Näytä nyt. No enkä. Näytä! Taneli on mallioppilas. Kiltti ja älykäs siinä, mitä pahaa. Taneli on kasvattanut sisälleen kapinaan. Minusta ei vaikuta siltä. No on. Tanelihan on ihan pelottavan itsevarma. Koko luokkaan pelkää sitä. Taneli pelkää kaikkia luokan poikia ja osaa tytöistä. Taneli pelkää jopa herra Töppöstä, joka on luokan kultakala. Mä haluan maksaa tämän takin. Se ei käy. Jesse, äidin on maksettava sen. Mä oon miettinyt tätä asiaa. Haluaisit, että Jesse olisi mallioppilas. Se ole. Sä haluaisit, että Taneli olisi kapinallinen. Se ei ole. Mulla on ehdotus. Vaihtakaa lapsia. Ette vaihda vain. No, haluaisiko lapset vaihtaa vanhempia? Kyllä se minulle sopii. Tule, nuori kapinallinen. Mennään. Hetkinen. Äidin kulta. Äidin oma neropoika. Entä? Hetkinen, hei. Se oli vitsi, hei. Mä haluun vaan, että Jesse myöntää sen, että se sotki sun takia maksaa. Jesse, tuli tänne. Hei. Hei. Kokeiltaisko viikko? Kokeillaan. Ja jos se lähtee sujumaan, niin miksei pitempäänkin? Joo. Oot pieni hetki.